Moi! Muikku on aina loistovalinta. Muikku on sisävesiemme tärkein saaliskala ja sitä riittääkin kalatiskeille lähestulkoon ympäri vuoden. Muikku on edullista ja erittäin terveellistä ravintoa. Muikku sisältää muun muassa ihmiselle tärkeitä rasvahappoja runsaasti. Nyt mä näytän sulle helpon tavan paistaa muikkuja. Perattujen muikkujen paistamiseen tarvitset ruisjauhoja, suolaa ja voita. Pyörittele muikut ruisjauhoissa. Lisää muikut pannulle, jossa reilu määrä voita on jo ruskistunut. Asettele muikut pannulle ympyrään, joka helpottaa kääntämistä. Lisää suolaa. Kun muikut ovat saaneet kauniin värin, ala kääntämään muikkuja pannulle laittojärjestyksessä. Nosta muikut tarjoiluastiaan, lisää suolaa, tuoretta tilliä ja halutessasi sitruunamehua. Rapeaksi paistetut muikut ovat suomalainen perinneherkku parhaimmillaan.